perinnebiotooppeja on erilaiset niityt, hakamaat ja metsälaitumet. Ja ne on syntyneet ihmisen toiminnan seurauksena, eli tällaisen perinteisen karjatalouden aikana. Eli nykyään nämä karja ei niin laidunna tuolla metsissä, vaan pääasiassa peltolaitumilla. Ja nämä perinnebiotoopit on jääneet sitten umpeutumaan ja on mahdollisesti raivattu pelloiksi ja metsitetty metsätalouskäyttöön. Tällaisia avoimia niittyjä voidaan hoitaa laiduntamalla tai sitten niittämällä ja niittotähteet korjaamalla. Ja sitten puustoisia alueita, eli metsälaitumia ja hakamaita, voidaan hoitaa sitten laiduntamalla. Eli tämmöisen umpeutuneen perinnebiotoopin voi kunnostaa. Se tarvii alkuun tämmöisen alkuraivauksen, missä raivataan tällaista pienempää vesakkoa ja pieniä kuusia pois, myöskin sitä isompaa puustoa. Eli nyt kartoitetaan näitä jäljellä olevia perinnebiotooppeja, eli saataisiin tietoa, että paljonko niitä on jäljellä, missä niitä on ja voidaanko niitä kunnostaa sitten siihen entiseen kuntoonsa. Ja sitten saadaan myöskin samalla vietyä sinne maanomistajille tietoa sitä niiden alueiden arvosta ja oikeanlaisesta hoidosta. Laidunpankki on netissä semmoinen sivusto, jossa voi etsiä laidun eläimiä tai sitten tarjota omaa perinnebiotooppiaan muille hoidettavaksi. Nyt ollaan Sairilan niityllä. Tässä Viitostie hurisee tuolla vieressä ja lammen toisella puolella on Tertin kartano, maineikas kuuluisa kartano. Ja tämä alue tässä on ollut joskus Tertin kartanon torpan peltoa, sellaista peltoa, kun nyt siihen aikaan pellot oli kivikkoisia ja kiviä oli kerätty raunioihin ja kerättiin sieltä sitten käsipelillä, viikatteella ja ihmistyövoimalla heinää. Eli tämä on ollut Suomen Luonnonsuojeluliiton Suursavon yhdistyksen niittokohteena nyt sen 19 vuotta. Ja tietenkin oltu tyytyväisiä, että nyt useana vuonna jo niin näille heinille on myös ollut jatkokäyttöä, eli lampuri on sitten hakenut näitä. Eli se, että saadaan ihan aidosti ne ravinteet täältä sitten pois. Et tokihan ne on aina haravoitu sitten tuonne niin kuin alueen ulkopuolelle kompostikehikoihin, mutta se niin kuin tekee tästä jotenkin mielekkäämpää.